Wait. What the fuck was he doing? Don't have any ammo left. Yeah, he doesn't either. I can hear someone else. Fuck! That sounds like they've got ammo. I'm coming. Fucking crouch jump. What the fuck? What's going on up there? I don't know how he died. Alright, let's go. No, pommitukin. Tää on boss, oli se just. Mistä? Jotain krustiputtis. Vedän tähän. Oh, I got a spooky! Taas saa tietysti. Sartti jäi pika CT. Näköistä. Hyvä kruks. Tässä hetkä. Nice. Alapäin tätä tulee. Oh. Sähän viimeinen. Aha! Miten se istuu tuo koko ajan? Hyvä shotti olisi paljon. Joo, tää oli hyvä. Missä se viimeinen on? Se ei ampunut mua se mit... Not in long. Suoraan minuun. Minis tulee kaksi bossitoa. Mä rotan tän. Jees. Tänään yks tulee puolikas. Yks on puolikas. Jesus Christ. Vittu nää on aaseja. Vuosisadan spray transfer. Vitut mä piikkaan määksä. Ei tää rystyy jo. Pommi kukkasta. Poro läpi. Jop. Nice. Olisiko vika vasemmassa jossa? Joo, mä lähden rotatoimaan. Voi jumala, tuli kuolemassa näissä. Hyvä nade. Ei luks kumipedora vaan. Okei, okay, selvä. Vittu, mä en saanut sitä, aina sun päähän. Aa, tässä on... Joo. Mitä? Sä vetäis mun boksi läpi 4 kertaa päähän just. Mä oon 20 helaa. What? Mä oon ihan paska. Träkkäs mua ton boksin läpi niinku headshotella. Joo, se ampui mua ennen kuin mä tulin kulman takaa. No se rikkaa, kun... Nää aika varmasti wallhackia tai aimbottia löytyy pois. Tää sai surkeita. Jeez. Kuulosti sen. Oho! Lähti vittuun se smoke. Joo, kruksia tulee. Joo, tulee. Peittää sun. Tulee lisää. Aina tulee kaikki alhaat. Joo. Alright. Saitin. Sortti. Noista. Onks pommisia? Jaa, sorma. Nice!
rantui vetästä. Tää pumpassi sai vielä haettu. Mitä? Onko se Joonas, joka heti aseensa pois? Minä. Aa, että mä just nappasin sen AK. Mietin, missä mun AK oli. Haluut sä AK? Ei tarvi. Ostiko asekarhu? Pelmo, valo? Pelmo, anna. Ui, naisso. Vika B. Sulla kertaakaan. Okei, se osui ekan kerran. Saitil. Ottakaa mun tota paidapistoa. Oikeesti? Mikä? No ja tossa on. Vika on panas kanssa siellä. Yläpanas. Osuttu. Yes. Nice. Ah, Kruks sai yli 100% tappoa lisää tuossa suosassa. 2-5. Nois. Kruks, oikee pyyssy. Kun saa mun... Joo, tää. Se on AK. Se on toinen heti oikeemmissa. Nois. Kyllä onks se nyt longi vai mikä se nyt nois? Mä jätän isommassa tän suoraan. Midias jo. Tää se midia ei. Ei ne kyllä. Onko se jossain jemmissä? Savussa täällä. Länti. Vittu noin vuodet lähtee kyllä, mihin saa. Lähti mopo käsistä. Ja molemmat se sai. Mä puhumaan päähän. Toinen tosi lausille ei ollut hattu, kun läsähti tuolla. Se on aumikko se viikko vissi, että kannattaa viikko. Nice. Ei ollut aumikko. Mä oon vaihtanut sen. Kyllä mun... Ei kyllä soita plantteja voi olla. Ei kiitos. Koska tulee tänne osto. Eikö toi... Vittu meni... Noni. Noni, tottakai. Hitto, what's what? Tää on aika... Tääntöön kuin. Siis, Mokki, mä spekkasin sua, sä kuulit, kun se juos sun eessä. Se on just niinku sun peripheral visionista ulkoa pois. Sä kuulit, kun se juoksi yli saitilla. Sä juoksit sinne sivuun, otit pommin käteen, yrittää, että oli saitista. Sä juoksit siihen sen eteen sen pommin käteen. Joo. Joo, mä otin nadeista saatan tämän sama. Saatit tilo. Mitä vittu, yks äijä tappo kaikki melkein? Klik, klik. Itse, otit window. Yks HP, yks HP. Oikealla. Siellä. Jep, siellä just, se on yks HP. Mä työnnä sormia siitä yli. Ei vittu! Pysy vaan siellä. Sait. Käänny vasemmalla, käänny. Vasen. Tapa! Joo. Ei se ole. Will to explore!
Auttelee! Katniss on joku. Se on se molemmat laakit sillä vitun dessulla. Ugeast. Ehkä. Ei okei, okay, molemmat siellä päin. Joo. Hyppäs alas ikkunasta. Hei. Aa, kato. Se hyppäs siihen liäkkiin, kun mä missasin se shortti. Joo. Mä tajunnuis, et se palasi. Hyvä erä. Mä heitin molon yritin ikkunaa ja se putosi se alas samaan aikaan, kun se hyppäs pois sieltä suoraan siihen sitä balkoniin, että ne ei pääse sieltä, niin mä katon shortti. Ne vissiin smokes shortti. Konno. Otra poika. Mä en kattonut edes sitä. Se ei vaan kuole. Miten se oli tossa jo? En mä tiennyt, että on voi tulla noin nopeasti. Mä menin selkään ensin, niin ajattelin nyt lässejä välillä. Mitä vittu? Mikä se oli, kun pelästyi? Mä heitin paljon. Joo, siinä ihan lähellä kaksi. Per rappusilla yksi. Se on vielä sen smokessa. Mä luulin, että sä katsoit. En mä siis, ei se ampunut selkää. Luulet sä tsekkaisit sen, kun menet niin itse varmasti. Eikö siis se voi toinen, jota mä haan. Joo, siinä oli kaksi, kun mä menin siitä, toinen varmasti päikki. Well deserved. Foxin päältä ja nice. Easy. Aha, muna ammuttiin joku 400 laakia. Nois! Yks takas. Pommia. Oi vittu, mitähän tää peli menee. Tapsi. Tapsi, miten se on vielä? Oi vittu, kuuluuko se olla? Se on viimeistä kyllä. Pommi on täällä kanssa. Joo, mä menen vittu. Moro. Mä menen tänne. Pommi on balkonilla. Okei, mä tuon sinne. Vaikka katot tästä krukseen ja kuukata. Kyllä. Musta kanaa. Mä katon tonne just tonne. Pötsi näkee. Sortit voi kävellä. Sortit! Just käsi. Tuus sieltä. Mikä vaan, mä en pitää tehty flankin lähti. Aha, ilmanen saitti, varataan ikkuna. Selkä, meni spawni. Täys on se kaikki meni spawni. Se mistä me tultiin. Okei, no. Joo, älkää antako nyt tätä asetta. Vittu joku oli ees. Ah, nää on mun ohi nyt. Tarkka. Joo, nyt. Sit se pisuaal piihkaa, ei. Kruks napputti, ota ne posse sit tänne. Mitäs tapahtuu? No ei jumalta, ei nyt. Kruks tässä alhaalla. Sille posse siin alhaalla. Kai toinenkin vielä parukaan. Nice, Kruks tuho. Molemmat siellä. Viimeinen siinä. Ammu ilmasta päänsä. P-talo, sieltä. Nice. Onko sanottavia suorituksesta? Se vittu, ei siis, mitä se tässä teki? Sain ne peilut. Joo, mä oon tässä. Huh! 5 HP! ei tiedä tuon lopusta. No kyllä kehommis varmaan. Röösi. Kon. Se tunnelis. Joo, konnis. Ei saatana. Mikä ne mee alle? Eikö se? Tiedä se oli, joo. Saitin siinä niinku farboksen. Vittu, mä en päästä sit pitun luukusta. Se on vieläkin varmaan siinä boksen takana. Tällä tavalla. Viimeinen on, ei mitään tieto. Joo, vittu kun mulla on 5 HP. Mä työnnän se, ei voi muuta. Aista vittu! Ota sen kitti sen säilyt. Mulla oli kitti jo. Mulla on 5 HP, jos se
Ei se muuten ehkä ehdi. Okei, mä tuun A vittu, A on ongelma, A vittu. Joo, mä menen sisään ihan sama. Sinne vaan. Joo, sä kannattaa. Sulla on A vikka sen kussa. Oikeesti, mihin mä ammun? Ihan päin vittuun, 80. Pääsääks tuon truukin päälle hyppiin? Toi on siellä. Nice. Jos. Kaan sitäkin käy. Kyllä se lähimmän tapoin, mutta no nyt on taas PH's paljon. Joo, mä jään vielä mieleen. Miten? Joo. Kaikki heitti paskat mun päälle, vittu. Nelee jätkää saatana pistää heittää niskaan. Vittu, oispa ollut kiveä. No edes. Vittu, herra. Tuosteessa. Huhhuh. Neljäkös osoin. Päätöön liikaa. No, ottaa pommi varmaan sen. Savois tuli lä... Joo. Meille kasi. Missä oli? Longilla. Savois tuli läpi saitille bossille. Saitse siis. Saitille sitten. Nice. Hyvä, hyvä. Se ei ole vähän viis. Autolon, autolon. Ei oo ennä. No se on vittu lähi. Saitella. Vittu! Ei, mä en osun ke... Ei ku on kolme. Vaikka se, että... Mitäs tuo treino? Ammu, ammu. Ei tarvi kysyä. Siellä oli vieks. Joo. Airburste. Joo. Sattu. Ota kossi. Se oli shortin puolesta. Shortin kohtavasti. Yeah. Oh, joo, voi olla, että se meni sinne vasemmalle just siitä pistää. Hei, sä safety plantin sinne. Siellä se oli. Siellä se oli, joo, se ihan vaan. Ai vittu, mitä sä ei osunut pää? Oikein löynen mä. Ah, okei, okay, niin sä en osu. Joo, oot sä, mä osun kolmas. Okay. Katoit sen, mä etsin eri laaksoa, mutta ollaan aika lähellä jo. Ah, tossa sä ootkin, joo. Ihan... Joo. Joo, siis sä olit viimeks mun ysissä, etkä kahdessa. Kun mä kattelin sinne, mä kattelin siis mun kahdesta niin tonne oikealle. Mut joo, ei se mitään. Eikö niin joo, tympissähän se olisi tullut. Joo, tai jossain siinä. Okei, mitäs kattoon mennä? Varmaan tätä laaksoa jatkaa tonne eteenpäin. Joo. Jees! Kattelin vittu mittar. Mä en oo nähnyt sit, mut se on tässä Sukumin niemellä jossain. Matalalla. Joo, mä näen sen. Menee kentästä, suoraan kentästä sisämaahan päin, niin menee meidän punaiselle saavujen suuntaan. Nyt se ylittää jotain isoa aukeaa, että siinä on niinku metsiä välissä. Tosi kaukana, vaikea spottaa täältä, mutta siellä se menee. Mä näen. Joo, lähdetäänkö pistämään paas? Mä yllä. Okei, okay, joo. Mä... Sisään. Joo, mä tuun tässä niinku rinnalla. Mä en ihan noin syvälle voi daivaa suoraan. Kone sammuu. Okei, okay, Vikkeni on tulossa tänne. Myös. A-kymppi kuoli. Nice. RIP A-kymppers.
chipsin tipissä ja chipsin rasvassa. Tuo tulee vasta vasemmalta tienpäin. Hieman. Tuo on muuten kone. No, ei muuten kuin vitun matalla. Pekkeli. Tuleeko se tonttia? Se ei eikä tässä. Se silkaa ampuisi. Tuosta tuli outpostilta kuulla tuosta meidän vierestä. Nyt vaalit. Ei pysty. Meillä on mitään niinku... Niillä on mitään niinku... Siis historiaa tai kähtitystä tai kulttuuria mistään niinku demokraattisesta niinku toimintatavasta tai mistään. Oi oi, kato! Eihän noin! Haistakkaus vittu! Voi pe... Ootko sä kokkeen muuten melataikuri? Miten tän saa kulkea lujempaa läpi? Ei vittu mitenkään. Se on siinä. Onko se vaikka hallitus? Tää tornis on... Mitä vittua tää tornis oli kolme? Saatko sen näköi? Joo. Nice. Oh hello! Sitten kun ajamaan. Jos meillä kuskia tässä autossa, niin ei oo. Onks se? Mä voin ajaa. Toisessa. Sä oot ajamassa. Joo. Hetkinen, Crux on kuskin, pitäis kun ampuu itteni jo tässä vaiheessa. Pitäisikö mun vetää tää mapsi tässä näin jysäyttää omaan auto? Mut hei jätkät, ajatelkaa, mulla on kuorma-autokortti IR. Mitä? Onko? Pitää varmaan soittaa poliisille, että on hakee. Mä oon saanut kuormaa toivossa. En mä vähän aikaa. No niin, niin. No sitä mä epäilin, mutta koska viimeksi. Mennäänkö me muuten pojat oikeaan suuntaan? Nyt mennään. Ollaanko me oikeassa koneessa? Se sieltä me tästä tiedä pitkin niin offroadina täältä saatana. Keskeltä peltoa. Miks nää pitu kookot osuttaa taaksepäin tässä pehkeessä? Joo, sit vaatii Vili muistaakseni pelipuutin, et toi menee päälle toi asetus. Jaha. Jaha. Tää Jehlivka on muuten Ryssän ja Ukrainan rajalla. Jaa. Valtas mun katolla? Vili, ramaseeko? Mä oon katolla. Ei, kyllä se sitä suoristu. Det är såg en fågel faktiskt. Op 4, last operator standing. Hello? Så ser jag. Friendly story. 110. Päätin. Joo. Cam ready. Airjack deployed! Ole vittu mä. Eikö toi oli se, ketä mä olin ampunut? Koska mä oon kolme tappanut. Protected. We are protected.
On siellä putkessa. Toinen kilpi. Monttu. Siellä putkessa. Joo. One op, four remaining. Mission successful. Olen pyydetty vaikka peittää, että katsoo mua, mutta ei se keskittynyt yhtään. Sitten blänkkää nyt. Siili täällä, siili täällä, siili täällä. Ai siellä saitili jo. Joo joo, täällä on noissa saapuissa. Vittu mulla... Kiersi pois. Siili kiersi jo. Sillä oli pommi. Joo niin joo. Ei jumalauta. Tulee jostain tuolta. Jep.